Mä näytän nyt, miten tehdään hieno kuva. Ensin tästä pois, vaikka nyt piirtää ton ihmeen. No otetaan nyt vaikka tämmöinen hieno pallo. Sitten vähän kummataan tästä näin. Ja täältä kummata. Pistetään nyt tästä tehden taas peruna. Ja sitten tehdään tosta juuri sille perunalle. Ja sitten pistetään vähän iituja. Iitu. Ja sitten otetaan keltaista. Otetaan tuo. Sitten tulee peruna. Ja tostakin tulee. Sitten tehdään tämmöinen, että taivas on sininen. Ja sitten tehdään tämmönen, että tää ruskee. Ei toi. Ja ja sitten on tällainen hieno perunamaa ja tuolta tulee auringosta. Tulee. Okay. No sitten tää on tämmönen. Ei vaan äkkiä sinistää. Ja sitten tästä uusiksi. Täältä saakka. No. Nyt se on pakko onnistua. Jee. Ja sitten otetaan siveltimet tussi. Ja tästä leveyttä. Tämmönen asteus. Hieno auringonvalo. Ja sitten tämä muuttuu vihreäksi, koska aurinko ei saa näkyä perunalle. Ja nyt se on hienosti vihreä. Mahtavaa. Ai niin joo. Menen nyt sinne vielä. Niin ja sitten me tehdään vielä tämmöinen, että just tärkein juttu. Pitää piirtää tähän tärkein juttu. Ja te varmaan arvaattekin, mikä tää tärkein juttu on. Miltä näyttää? Ja tossa otetaan. Ja
lentää ES tähän näin ja plap, plap, plap. ES. Ja ES pitäisi vallata maailmaa. Ei tällä kertaa.